täyttä pahaa hedelmää. Tuolla on tultu kantoon kelluville toreille, missä myydään kaikennäköistä hedelmää, juotavaa, ruokaa. Ilmeisesti paikalliset käytetään ostoksella aamulla, me ollaan pikkasen myöhässä siihen, mutta varmaan kello on jo 8, tää on varmaan enemmän tämmöistä turisteille nyt järjestettyä juttua, mutta ei se mitään, kivan näköistä, nää myytään mitä vaan. Me ostettiin vähän banaaneja. Ja kuskille limu. Tää Mekonjoen keskellä. Tultiin semmonen 6 kilometriä tämmöisellä pikkupurtilolla. Tuossa kuva meidän kuskistakin. Tuollahan se vetää. Mukavan pilvinen päivä ja niin älyttömän kuuma. Siellä ne soutaa hedelmiin mukana. On hyvän näköistä hedelmää. Sitten vihreitä. Tuo ei oo kyllä hedelmä. Lehtisalaatti. Salaattiko se on? Nyt tippuu jotain veteen. No nyt on kapea kohta. Box! Hyvin mahtuu. Hyvin mahtuu.